Meikälän se nimi on Jonnoloksi ja tervetuloa uuteen videoon pariin. Tämä video aiheena on Dalvinen Mod 7/7 season 1-joulupäivävlog. Joo, ajatellaan, tämä on jo viimeinen jakso tästä Dalvisesta modista. Minä en tee enää tänä vuonna aina mitään muuta maratonia kuin Joonaksen joulukuun. Enää ei tuu enää yhtäkään maratonia enää. Koska en mä kerkeä enää tekemään, kun on enää viikko. Ensi viikko vielä joulukuuta jäljellä, että niin en mä kerkeä tekemään enää niin kauheasti mitään maratoneja. Joo. Ehkä ensi vuonna tulee kirjoja lukeilu. Eli Titanikki, Pate Mustajärven kirjat, sitten Tsiikin ja Lordin kirjat ehkä tulee luettu. Muuten ei tule mitään vlogimaratonia. Tai en mä tiedä, onks toi mitään kirjailun maratoninkaan, mutta kummiskin ja joo, jos ensi vuoden puolella sais toi kirjat lukettuu. Joo. Mä olen nyt ihan yksin täällä. Ketään ei ole täällä. Muuta kuin ylhäällä on vanhuksia, mutta ei sen enempää. Tosiaan, niin kuin näin kuulittekin jo shorts-videosta, että mä olen nyt laittanut Doom-jaksot lataukseen ja nyt ilman aina 2 tuntia ja 8 minuuttia jäljellä tätä toista jaksoa. Mä olisin voinut laittaa vaikka 1 klipin lataukseen aina, mutta mä päätin nyt, että mä laitan monta klippiä yhteen, että tulisi kaikki kerralla klipit niin. Joo. Moi. Joo. Ajatellaan tää season 1, Dalvinen Mod season 1 on ohi. Ensi vuonna jatkuu taas tää Dalvinen seasoni. En tiedä, jatkuuko samoja kuin tänä vuonna, mutta kumminkin ensi vuonna taas tulee. Ehkä tulee keväinen mood, Halloween mood ja talvinen mood. Mä en muista, kuinka paljon keväinen moodi ollaan jo kuvattu. Olisiko season 5 tai siis kun kutonen, en muista. Mutta joo, se on moro. Joulupukki, voi se portaa vannukki.
Enkä taakkaa paina selkää, käypä tänne, emme pelkää. Onko meille luonnon tuttu, uhkalaisiin kalvanuttu. Täällä myöskin kiinni lapsen, kirta silmällä silta lapsen. Joulupukki, valopaikkaa vannoukki. Mitä iltaa joukosemme, täällä meidän jomotamme. Tervetullut meille aina, käypä tänne puuta paina. Tai jos leikkiin tahto tulla, kahta hauska palkko tulla. Terve teille, pienokaiset, kiitos, kiitos, kiltin lapsen, kirta silmät siltaakseen. Terve teille, pienokaiset, leikkiväiset, laulavaiset. Koska täällä ois kiltä hetki, vaan on vielä pitkä retki. Kuusi luotaan, kuusi luotaan, mulla on matka suhteen luotaan. Joulupukki, valkopartaa vannukki. Vielä pieni hetki, vaikka onkin pitä retki. Tässä tuomme sulle mettä, niin poisaa kuin lähde mettä. Sitten jaksais pitkä tiesi, kulkea kuin ajomiesi. Kiitos vaan nyt, kiitos jälkeen, kiitos sinne silkaaksi. Tässä on meille muuttiaiset, pienet joulumettiaiset. Kiitos sinne, oi nukki, ystävämme joulukukki. Taas kun päästään ensi joulu, tervetuloa meidän kouluun. Hyvää joulua toivotaan Jon ja Loks. Juutopettaja 2022. Teille kaikille hyvää joulua. Jee. Tervetullut meille aina. Hyvää joulua ja onnellista uutta vuotta teille kaikille. Tervetullut.